Joo, päivä jipi, nyt on joukkuun kolmas päivä jokiston joukkuja. Ah! Tää on vaan myöhä, mä tulee. Väh? Myöhässä. Joulukuulla joukkuun 120... Mar... 25 päivä 11... 15 päivä 11 ja 22. Peli on päät, peli yppyi vastaan, jukuri peli päättyi. Tää oli loppupuolella tää viime kuuta loppupuolella. Nyt on joukkuusalla, joukkuulla kova päivä, joukkuuta on kova päivä, joukkuuta jo. Menossa jo, joulu lähestyy ja jouluaatto lähestyy, pitkä hiljaa. Joukkuleikin on tullut minulta, joukkuleikin on tullut jo, sekin on tullut jo, joukkuleikin. Sekin on nyt sekin on julkaistu nyt tuossa. Julkaistu kaksi päivää, kolme luukkoa on julkaistu jo tässä. Mut joo, puhutaan jypiinsä, jyp vastaan jukuri. Peli päättyy 6-2 peli päättyy, jyppi voitti jukuri hävis. Maahin torjunta jypiinä 22 ja jukuri 20 torjuntaa. Jypillä jää minuutteja yhteensä 4. Jukureilla jää minuutteja yhteensä 6. Ja jyp vastaa Jukuri. Jukuri pelaa hyvää peliä, puolustaa, Jukuri puolustaa. Okei, Jukuri pelaa hyvää peliä, okei. Se vähän mitä pelataan, pelataanko hyvää peliä. Minkälä peliä pelataan ja halutaanko pelata hyvää peliä ja halutaanko voittaa, mutta okei, jyppäistää jukuri, okei, ei se mitään, pelaa hyvää peliä, pelaa jukuri vastaan ja jukuri pelaa hyvää vippiä vastaan. Mutta jukuri oli vähän huonompi nyt tässä pelissä, kun jyppi oli parempi pelissä, nyt voitti peliä. Peli voitti, mutta okei, jypillä oli hyvä kartti tähän, jyppi pelaa hyvää peliä, pelaa jukuri vastaan ja Jypillä on hyvä maailmahti Jypillä ja hyvä joukko Jypillä, hyvä. Siellä on hyviä pelaajia. Hyviä, eli. Mut Jypillä vähän Jyppi pelaa hyvää peliä, haluaa puhtaa, alkaa hyökää, kun ei Jyppähän näkee just tää hyvää peliä, Jyppi pitää puhtaa, hyökätä hyvin. Mut Jypillä vaan se, miten se puolustushyökkäys on Jypillä, että onko se puolustushyökkäys hyviä, puhtaa, hyökätä hyvin. On se, että miten Jyppi pelaa Jyppi hyvää peliä, Jukuri vastaa, okei, Jyppi pelaa hyvää vastaa, Jukuri peliä vastaa, okei, hyvää peliä oli peli, mutta voi tuli voi kotiin, mutta Jypillä oli vähän vielä hyvää kakkista peliä, Jyppi oli vähän nyt pukkiin siellä pääsyä ja haluaa voitto kotiin, haluaa jäädä, niin nyt saatiin voi kotiin peliin ja voitto kotiin ja tää jos se halutaan hävitä, kotiin peliin hävitään, niin se hävitään, mutta jos voitetaan, niin nyt voitaan. Joo, ja voitto jo nähdään häviä, mutta nyt voitti ja Jukuri hävi. Mutta Jyppi pelaa aika hyvää peliä, Jyppi oli hyvä joukko, Jyppi on hyvä, vasta hyvä, semmoinen juttu, että ne on vaan miettinyt, miten ne pelataan, no peli pelataan, niin Jyppi pelaa aika hyvää peliä, pelaa nyt oi peraa. Jyppi on hyvä, yksi jatki tätä voittaa ja pelejä, Jyppi on vähän se, Jyppi voittaa, häviää. Jypillä vähän se, mitä Jyppi pelaa, pelaako Jyppi hyvää peliä, haluaa Jyppi puolta, haluaa Jyppi pelaa hyvää peliä. Jyppi pelaa hyvää peliä pelaa ja Jypillä hyvää peliä on kyllä ollut ja Jypillä mahdollisesti Jyppi vastaa Jukurin peliä, että Jukurin puolustaa ja hyökkää hyvin, okei, siinä mitään, mitä Jukuri pelaa Jukurin hyvää peliä. Nyt oli Jyppi parempi Jukurista. Niin sitä on vähän, miten pelataan, haluaa pelata hyvää peliä, haluaa ottaa voikkoa ja antaa hävitä, mutta nyt otettiin voikkoa ja ei tule häviämään. Mutta Jypillä on vähän se, miten Jyppi pelaa hyvää peliä, pelataan ja halutaan voittaa, että ottaa voikkoa. Mutta Jypillä on vähän se, miten Jyppi pelaa Jukuri vastaan. Ja Jypillä jääminuutti oli 4 minuuttia ja Jukuri 6 minuuttia jääminuuttia. Ja Jypillä maalimahdin torjunta on 22. Ja Jukureilla 20, niin okei, se vähän miten tarkoittaa, halutaan pelata peliä. Se vähän miten pelataan peliä, jyppäistään Jukuri, okei, ei siinä mitään. Voitettiin Jukurit, okei, ei siinä mitään, nyt me voitetaan vaan Jukurit, vaikka Jukurin vastassa, joku muu vastassa silloin, että me voi pelata, niin
Vasta oli kyllä voitane. Okei, Jyppi kyllä voi voittamaan. Okei, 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 Jyppi voittaa, tulee voittaa, pelaa hyvin pelejä, okei, pelaa hyvä peli. Mutta se, että miten Jyppi ottaa nämä voimat kotia oikein, niin sekin vähän miten Jyppi pelaa. Mutta Jyppi pelaa aika hyvää peliä, pelaa kyllä Jyppi pelaa aina. Jyppi pelaa hyvää peliä, hyvää kastetta. Jyppi pelaa hyvää peliä, puhutaan hyvin, okei. Okay. Jyppi lavasti, Jyppi pelaa hyvää peliä. Nyt tää on lähtenyt sujumaan Jyppinä, nää voitus sujumaan. Ja häviä pukki on ollut häviä pukki vähän aikaa tässä ollut häviä pukki. Sitten on tullut voitopukkeja, häviä pukkeja vähän. Sitten ristuissa on tullut Jyppinä ja Jyppi nyt on ollut voikopukki päälle. Sitten hän vie pukki päin, tää voiko pukki päin. Jyppi vähän ne seilaa se voitto häviä, seilaa vähän sitä rataa seilaa. Mutta okei, siinä vähän miten Jyppi pelaa, kun Jyppi hyvää peliä, jolla on hyppää ottaa voikkutti. Jypillä on nyt ihan hyvä peli ollut Jypillä ja Jyppi pelaa ihan peliä, hyvä peli pelaa ja Jyppi puolustaa hyviä hyökkääviä, hyvää vaivat Jypillä on kyllä. Ja tässä on ihan oikein, okei, Jypillä vähän nyt on tähän nyt on vähän, että on vähän alaväkeä Jypillä ollut, nyt on yläväkeä tullut enemmän Jypille, että nyt noustaan runko siellä enemmän, että halutaan nyt voittaa, halutaan ottaa piste saalle, että halutaan ottaa nyt uutiin peleitä vähän piste saalle, nyt ihan olla ihan runko siellä, ihan viimeisen olla. Että nyt tietää sille, että tällä tai joo, okei, Jyppi vähän pelaa hyvää peliä, Jyppi ottaa hyvää peliä, ottaa, juu. Jyppi ottaa Jukurin siihen peliin, oli sillä lailla, että Jyppi voitti Jukurin häviä, mutta joo, näinhän Jypi, että johtaa uudempiin merkeistä. Se on moi, Järpi, jos kuulit tää, moikka.